alkuerä. Ja senior luokasta kuljettaja numero 11 ja ilmoittaja, huoltaja, ketä siinä nyt haluaa tulla tai ilmoittaja ilmeisestikin niitä tuomaritornin yläkertaan. Senior luokasta kuljettaja numero 11. From X30 senior class driver number 11 and the entrant to the tower please. Lämmittelykierros. Vilja Mikela, Miron Talik, ensimmäinen rivi. Siinä onkin mielenkiintoista sitten katsoa, miten tuo ensimmäinen mutka kakkospaikalta Miron Talikilta vääntyy. Kakkospaikka on aina kutkuttava jännä. Ei mitenkään itsestään selvää, että sen kakkospaikan saa pidettyä, mutta nyt otetaan kyllä näköjään lämmöt oikein kunnolla pois. Katsotaan, missä vaiheessa Vilja Mikela alkaa tuota porukkaa keräämään kasaan. Ja sieltä nostaa käden ylös. Vilja Mikela takana tuleville sen merkiksi, että nyt älkää kaverit enää ajako. Nyt otetaan tähän nippu kasaan ja lähdetään valmistautumaan toiseen alkuerään. Näin. Siinähän tuo masterin tehtävä ei mitenkään helppo ole. Kerätään porukka kasaan. Katsotaan, että vauhti on oikea. Katsotaan, että käännetään mutkat niin, että kaikki mahtuu kääntymään. Sitten tullaan sopivaa lähtönopeutta tuohon lähtösuoralle. Ja sitten lähettäjä päättää, että milloin porukka on hyvän näköisesti. Ja sitten kun 4 punaista valoa sammuu, niin lähtö on tapahtunut. Ja aivan kohta Vilja Mikela kääntää tuon oikealle. Lähtee ykköspaikalta, Miron Talik vierestä kakkospaikalta lähtee ajamaan kohti punaisia valoja. Näin tullaan sieltä pääsuoralle, pidetään tuo oma paikka ja punaiset valot palavat ja sammuvat. Ei sammu! Otetaan vielä yksi lämmittelykierros. Minäkin meinasin jo lähteä juoksemaan punaisien valojen sammuttua, mutta ne eivät sammuneet, vaan jotain siinä oli vauhtia liikaa jollakin kuljettajalla. Nimittäin ensimmäinen mutka siinä, kun osa ajaa vähän hiljempaa ja osa tulee vähän kovempaa, niin se on aika vaarallinen paikka. Siinä on mutkassa sitten liikaa kavereita yhtä aikaa. Parempi ottaa uusi kierros ja lähteä uudestaan. Siinä on äsken pieni tauko ja vähän semmoinen perhoset vatsassa ehkä vaikuttaa tähän lähdön onnistumiseen. Ja nyt sinne menee kaveri sitten jo tokavikaa mutkaa näyttämään, että otetaan vähän vauhtia pois, mennään vähän hitaammin. Ongelma on vaan se, että hitaammin pitäisi mennä myöskin sitten tuossa lähtösuoralla. No niin, ja nyt on sieltä sitten rohkea kaveri, kun uskasi jäädä tuohon noin kauaksi aikaa seisomaan. Itse en olisi jäänyt. Noin, nyt jälleen kerran yritetään uudestaan, käännetään oikealle. Tullaan maaliviivaa. Lähtöviiva Vilja Mikela, Miron Talik tuo kaksikko tuossa eturivissä. Katsotaan, mitä tekee Aleksi Sora kolmantena. Punaiset valot palaa ja näin sammuu valot ja lähdetään sinne. Lähteekö Miron Talik haastamaan heti ykköspaikka ja nyt pyörii autot ja pomppii ja hyppii ja sinne jää sitten saman tien useampi kaveri. Kaveri yksi jää sinne lopullisesti, muutamalla aika pahan näköinen pomppu. Pieni ilmalento, mutta onneksi laskeutuu oikeinpäin radalle ja niin kauan kuin laskeutuu oikeinpäin, niin ei meillä mitään hätää ole. Kaikki pääsee sikäli jatkamaan ja siellä harmitus on tietysti kova kavereilla. Mutta niinpähän vaan Miron Talik sai pidettyä tuon. Ja jos ei saanut, niin ainakin nyt Miron Talik otti siellä itselleen takaisin tuon kakkospaikan. Meillä vähän näyttää monitorit täällä mitä sattua, mutta mennään sillä mitä me nähdään. Nimittäin johdossa tulee maaliviivan yli numerolla 9 Vilja Mikela, Miron Talik toisena. Hävisi tuossa lähdössä tuon yhden sijaan, mutta sai sen taisteltua takaisin. Siinä Aleksi Sora sitten kolmantena. Nyt lähtee Miron Talik hakemaan ykköspaikkaa itselleen tuohon takamutkaan. Ja sieltä sitten aukeaa ovi niin, että sieltä tulee vissiin Aleksi Sora samaan koloon. Eikä tule, kun Vilja Mikela päätti, että tämä on hänen mutkaa sitten. Meillä on 5 autoa käymässä kamppailua ykköspaikasta tällä hetkellä täällä
toisessa alkuerässä mikrojen luokassa. Viljami Kelä sitä yhä edelleenkin pitää tuota ykköspaikkaa, vaikka hetkellisesti siinä olikin Miron Talik. Talik ykkösenä, mutta se oli vain pieni hetki. Ohitushan ei ole ohi ennen kuin on menty pari mutkaa eteenpäin, katsottu, että pystyykö vastakuittaamaan kaveri takaisin tuon paikan itselleen. Se on muuten aika pelottava tilanne aina, kun näkee, että auto on ilmassa ja toivoo, että laskeutuu oikeinpäin. Joo, mä oon kerran täällä Lahdessa laskeutunut väärinpäin. Kypärä ensimmäisenä asfalttiin on aina ikävä kokemus. Joo, se oli, kuulosti makeelta. Nyt on muuten semmonen, siellä on Koramo, kun tulee sieltä ulkoreunasta, soraan siinä porukas ensimmäisenä. Koramo on täälläkin vähän niinku, kato, pitää linjansa hyvin, mutta nyt sieltä tulee Joonatan Rämö. Hieno peliliike Rämöltä. Ja sit, nyt on hei niinku molemmin puolin tullaan ohi. Mun mielestä mä oon nähnyt tommosen aikaisemminkin, mutta silloin siinä taisi olla Schumacher ja Häkkinen ja Petro Lamy. Kun ohitti silloin, oliko se Imolassa vai missä se ohitus tapahtui silloin. Tullaan molemmin puolin yhtä aikaa ohi, aika hienoja liikkeitä. Aleksi Sora pääsi tossa vähän nyt niinku karkuun. Joo, pääsi ja Talik pääsi vähän karkuun kanssa, että siinä on nyt sitten Koramoketa yrittää. Se on kolmen kärki jo niinku karussa. Joo. Nyt siinä on Rämö ja Kela. Rämö ja Kela ja toinen Rämö. Näin nopeasti ne tilanteet muuttuu. Meillä oli äsken viiden auton nippu aivan tiiviisti keskenään. Ja nyt meillä on sitten tämmönen kolmen väljän auton kärki. Ja sitten takana tulee tommonen kolmen auton tiukakärki. Siellä on Rämö, Kela ja Viitala ajaa tuossa takimmaisessa kolmikossa. Mutta siellä tosissaan, onko Aleksi Sora johtaa? Nyt jos äsken sanoin jotain muuta, niin oli aivan väärässä. Aleksi Sora, Miron Talik on se kaksikko, joka kärjessä menee. Ja nyt menee kakkospaikka uusiksi. Eetu Koramo tulee sieltä ja ottaa itselleen tuon kakkospaikan, eikä siinä oikein mitään mahda vai mahtaako, ei tahdo antaa periksi. Pakko antaa Miron Talikin tuo kakkospaikka. Tuleeko Miron Talikilta tähän vielä joku vastaus tuosta kakkospaikasta? Ei tähän mutkaan, seuraava mutka voisi olla ehkä paras paikka tässä sisälle, niin siinä pystyisi vielä jotain tekemään, mutta ei pysty. Eetu Koramo ottaa sen kakkospaikan itselleen. Soran johdolla mennään. Ja nyt on Eetu Koramo nostanut itsensä toiseksi. Sora, Eetu Koramo, Miron Talik ja Joonatan Rämö ja Viljami Kela siinä siellä 4 ja 5. Näyttää siltä, että heillä on myöskin Miron Talik vähän tähtäimessä, että saisiko he. No itse asiassa käy ensiksi keskenään tämän oman kamppailunsa ennen kuin lähtee jahtaamaan tuota kärkeä. Meillä on 1,5 minuuttia aikaa kohta jäljellä plus sitten yksi kierros. Voin sanoa, että Aleksi Soralla on aika hyvät asetelmat tällä hetkellä, ajaa ihan vaan voittoon. Siinä on siellä käy Kela ja Joonatan Rämön melko kovaa taistelua tuosta nelospaikasta. Joo. Nyt en tiedä, ovatko sitten laskeneet, että missä järjestyksessä kannattaa maaliin tulla, että pääsee lähtemään mieluummin kolmantena kuin kakkosena. Mutta niin kuin äsken nähtiin, niin ei se kakkospaikka aina ole itsestään selvää, että se hävitään siinä. Sieltä lähtee pääsuoraa pitkin tulemaan johtava. Nyt on muuten Koramo saanut Aleksi Soraa aika hyvin kiinni. Joo, Eetu Koramo ajaa nyt varmaan vähän sisuuntui tuosta alkupäivästä, että oli kuitenkin eilenkin hyvässä vauhdissa siinä ennen kuin sade tuli ja näyttää nyt, että kyllä tämä vauhti täältä vielä löytyy. Mä olin melkein varma, että Aleksi Soralla ei tässä mitään hätää ole, mutta nyt mä olin ihan muuta mielipiteeni, nimittäin Eetu Koramo on sitä mieltä, että hän ottaa tämän. Siellä myöskin Viljami Kela ajaa nopeata aikaa ja
Tässä voi tulla vielä. Onko meillä kaksi kierrosta vielä jäljellä? Meillä on varmaan joo, pari kierrosta. Siinä on kohta kolmen nippu. Siihen on tuossa hivuttautunut myöskin Miron Talik taas takaisin tuohon kolmen kärkeen. Ja peli onkin sitten ihan uusi. Avataan kokonaan tuo pelikirja. Aivan kiinni Koramo Aleksi Sorassa. Tokavika kierros. Seuraavaa mutkaa voisi sanoa, että Eetu Koramon kannattaa ehkä jo kokeilla, jos meinaa kokeilla. Nyt on vaan vähän väärää puolella. Ei lähtenyt siellä. Ollaan muuten huomattu Miron Talikista, että hän on aika kova ohittele kanssa. Kun tilaisuus aukeaa, niin jos ei Koramo sitä käytä, niin sitten ehkä Miron Talik. Nyt vähän jätti muuten Eetu Koramo äsken tuossa auki oveen. Joo, niin jätti. Eetu ei vissi muistanut, että siinä on Talikon siinä ihan takana myöskin. Joo, ei tolleen. Tuommoisia ehkä kannata enää tehdä. Rintarinnan tullaan. Sora, Koramo, Talik. Viimeinen kierros. Mutta toinen alkuerä, finaali vielä tulossa ja finaalissa sitten lopulta pisteet jaetaan ja palkintapallisijoitukset. Eikä ei tässä kannata vielä mitään paniikkiratkaisuja tehdä. Ohi lähtee sieltä. Eetu Koramo haluaa ykköspaikan itselleen ja lähtee hakemaan sieltä sitten. Sen myöskin reilulla ohituksella. Näin tullaan maaliin. Ruutulippu heiluu ensimmäisenä Eetu Koramolle, sitten Aleksi Soralle ja Joonatan Rämö kolmantena. Mitä Miro Talikille kävi? Näitkö me, Veera, mihin Miron Talik hävisi? Nyt on tuolla ryhmässä mukana. Ei ole enää kolmantena. Tultiin maaliin. Vai muuttuuko meillä vielä järjestys? Meillä on Koramo, Sora, Rämö kolmikko. Ja sitten meillä on vielä Viljami Kela neljäntenä. Ja sitten Miron Taliko viidentenä.